tässä on nyt sitten erittäin taloudellinen ja tehokas lämmitin. Eli hyödyntää desinfiointiainetta. Eikä se nokea. Ja sitten tulee paljon lämpöä. Ja mä käytän tästä vaihdettavaa kuppia, mikä ei sitten pilaa tota kiinnikettä tuolla. Sitten lisätään desinfiointiaine. Noin, ja nyt se syttyy. Tollain toimii. Eikä pohja lämpene ollenkaan. No. Siitä tulee toinen pieni savu, jos näissä desinfiointiaineissa on jotain lisäaineita. Mut miten tämmösen voisi tehdä? Yksi tämmönen peltitölkki, toinen pienempi tänne alle, suojan pohjaa, ja sitten joku tommonen kuppi, mihin laitetaan tää palava neste. Eli tämmönen.